Moro kaikille, meikäläisen nimi on Jonttoloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Mulla on teille asiaa, pikkusen ilmoitettava asia. Niin kuin te olette nyt huomanneet sen, että mä oon taas alkanut livettää, joten mä ajattelin alkaa aktivoitumaan livetten teossa ja harjoitella itteni alkamaan taas tykkäämään live-teosta. Joten mä ajattelin, että tässä kuussa joka päivä olen live. Ja mä kerron tämän jutun, että mä teen nyt silleen, että mä teen joka päivä liveitä. Ja sitten joka päivä myös videoita ja shorts-videoita. Ja sitten niin. Ja tietoksi kaikille vaan sitten sitä, että jos mä saan jossain vaiheessa pelistriimi oikeuden auki, että mä voin striimailla rauhassa pelikanavalle, niin jos mä en jaksa jostain syystä tehdä tänne vlogikanavalle, niin mä teen sitten pelikanavalle live, jos mä saan jossain vaiheessa auki se striimin jutut. Et niin. Ja nyt muutama päivä mä teen ihan tänne ja normisti live. Jos välillä tuntuu, että mä en halua tehdä kännykkälimeä, niin mä voin tehdä paikallisesti pelikanavalle. Ja se myös lasketaan vähän maratoniksi. Streamin maratoni. Ja niin poispäin. Eli mä alan taas aktivoitumaan liven puolella. Et joka päivä tulee kännykkälimeä. En tiedä mihin aikaan tulee, mutta tuleeko miskiä. Ja. Joo. Tännöstä asiaa oli. Eli joka päivä nähdään livessä blogikanavalla. Plus jossain vaiheessa pelikanavalla. En tiedä milloin tulee aukeamaan. Ja nyt tänään mä tein 2 striimiä. Ja mä en enää tee striimiä ollenkaan. Huomenna taas sitten tulee striimiä. Ja niin on se kiva alkaa taas tekemään ja livee aktiivisesti, joka päivä livee. Katsotaan. Niin, livessä kyllä mä sanoin, että video teko on paljon kivampaa kuin liveitten. Mut mä haluan nyt totutella myös liveitten tekoa nytten. Ja nyt, milloin alkaa shorts-videoiden teko? No, huomenna. Huomenna alkaa tulla sitten joka päivä myös tännekin shorts-videoita. Ja viime kuussa kävin katsomassa. Onneksi tuli taltioitu se keikko. Et joo. Niin. Mut joo. Tännystä. Eli alan taas olla aktiivinen livettäjä. Mitä mä en oo viime aikoina ollut. Et. Joo. Mut joo. Tää video taitaa olla nyt tässä. Se on sitten moro. Hyvää syyskuuta, nyt on syyskuu ja tilatkaa kanava.
Syyskuussa tulee joka päivä videoita kello jotain, en tiedä vielä, mutta syyskuussa tulee, välillä tulee, ei aikatauluilla, välillä taas tulee, mutta joo, hyvää syyskuuta ja tilatkaa kanava, please, tämän kerran.